No nyt se on löytynyt, mille motivoidaan meidän pelaajia. Joo.
Sano Päiville sen, että kun pelaa hyvin, niin ei pelata. Thank you.
mä tee. Kuka? Nyt Thank you.
Polen, Autokölne, Bohren, Miha Kirja, Patrick Söderborg, Petter Jyväskylä, vastaan Niklas Pakelainen, Henrik Vuoti, opettaja 86. Kirja Söderborg, Pakelainen, Vuoti, Töyssä, Oulu. Thank you.
Joel, eikö sulla ole peli? No, eikö se kannata pelata? Thank you.
Thank you.
pöydän alla. Nimi sulla on. Hyvin pistellä hanttiin vielä tossa lopussa. Ihan... Joo.